tuntuu, että mä oon niinku oman pään sisällä vankilassa. Niinku, että niinku rajoittavien uskomusten ja kaikkien niinku seassa, että toi. Sen takia mä halusin niinku puhua sun kanssa, että mä pääsen sieltä pois ja näin vähän muutakin. Niin, nyt katsotaan, mihin tämä johtaa. niin, se just. Tarina ei kerro vielä, mutta eiköhän se tässä vielä selviä saa. Joo, kyllä se selviää, että niinku ajatuksena on itsellä, mä huomaan heti, että mä meinaan heittää sellaista niinku roolia päälle ja pelko. Semmoinen, että tarvitsisi jotenkin tietyllä tapaa käyttäytyä, mutta se on niinku tämän tarkoitus just, että niinku pääsisi vapauteen siitä semmoista, että tuntuu, että sua kuvataan tai tuntuu, että tuo äänitys on päällä ja sillä että kun me ollaan puoli tuntia juteltu, niin mä luulen, että se on aika hyvin unohtunut jo. Että... Juu, se just, että mä haluaisin päästä irti kaikista niistä rooleista ja katsoa, mitä sieltä syvältä löytyy, niin sanotusti. Mitä mä oon luontaisesti. Että sama juttu keikalla esim. Kun mä oon kiertänyt just musiikkikeikalla, niin siellä tuli, että jos sun tarvii käsikirjoituksen tai jonkun mukaan niin kuin toimia. Sehän on sitä, että jos sä reenaat biisin, niin sitten lähtökohtaisesti ihmiset odottaa, että sä vedät sen biisin just sillä tapaa. Ja itsekin vähän niin kuin rupeaa menemään sen kaavan mukaan, niin mä haluaisin vähän niistä kaavoista päästä, jotta pääsee kaiken ulkopuolelle, jotta sä voit olla periaatteessa mitä vaan. Tai semmoinen, mitä mä selitän, sillä vapaasti. Vapauteen. No, se niin kuin on se, mitä mä siinä aluksi aina haluan sanoa, ennen kuin mä niin kuin puhun sulle, niin, että mä haluan päästä vapauteen niistä kahleista. Eikä on yleensä ne roolit tai semmoista. Yrittää olla jotain tiettyä. Mä ajattelen vähän sillä että voidaanko me oikeastaan koskaan vapautua tämmöisistä rooleista? Siis nyt päästiin siellä asian ytimään. Mä oon miettinyt oikeasti. Että kuuluuko meidän niinku, siis se on, huomaan, että se on selviytymismekanismi selvästi myös. Sieltä nousee jotain pelkoja ja ne taitaa olla jotain niinku egopuolen tämmöisiä. Se on herkkyys, joku on omasta egosta ja sieltä tulee näin just, että tuntuu, että hävettää ja tuntuu. Niitähän niinku taitaa olla loppujen lopuksi. Niin. Miksi me niinku... Ja tämmöisistä suojamekanismeista tuli mieleen, että jonkun verran esimerkiksi kun karaoke käynyt laulamassa, niin sekin on, se on tavallaan niinku tietty rooli. Että tavallaan siellä ei ole laulamassa Ville, vaan siellä on niinku joku muu. On laulamassa ja se on tavallaan semmoinen, että se helpottaisi niinku jännitykseen. Että tavallaan kun sen on mä siellä, niin se ei jännitä. Että huomaan, että heti kun saa niin mikrofonin käteen, niin tavallaan se unohtuu. Ja sama sitten, kun mä oon niin vaikka jossain puhumassa, niin jotain jonnekin ihmisille hölöttämässä, niin sekin tilanteessa on vähän niin kuin semmoinen, että mä en välttämättä edes jälkikäteen muista, mitä mä oon siellä höpötellyt. Koska se on ollut se rooli, mikä on niin ollut siellä niin puhumassa. Ja se on tavallaan niin semmoinen, että mikä tavallaan tekee siitä niin helppoa. Joo. Ja sitten kumminkin tommosia, niin kuin, miten ihmiset käyttäytyy toistensa kanssa, niin ne on aina tämmöisiä ryhmädynamiikan ilmiöitä. Se on mielenkiintoinen kanssa. Vaikuttaa tosi paljon se, että jos tähän lisättäisiin yksi ihminen, niin me molemmat muuttaisiin erilaisiksi. Niin, siis mä oon nähnyt tuon niin käytännössä, se on ihan hiton, niin kuin, se on mielenkiintoista, että miten ne vaikuttaa kaikki ihmisen käyttäytymiseen. Ihan se, että onko sä yksin, onko sä tällainen kahdestaan vai sitten aina kun tulee yksi lisää, niin se muuttuu se dynamiikka. Niin se on tosi mielenkiintoinen. Mutta mä huomaan, että siellä silti on niin kuin sen roolin takana on se joku, mikä sä oot luontaisesti, mutta sä et näytä sitä kaikille. Se tavallaan, onhan siellä tämmöisiä, mitkä niinku antaa semmoista niinku isot linjat. Ja sitten tavallaan ihminen vähän muovautuu siinä tilanteen mukaan erityyppisiin niinku vinkkeleihin. Joo. Mutta se on mielenkiintoinen siinä mielessä, kun mä huomaan, että mä pääsen nytkin siitä irti. Että kun aloitettiin, niin sitten mulla oli se, ei mennä tulla mitään. Mä olin niinku ihan paskajäykkäinen, ihan niinku ekaa kertaa lapsi vuoristoradassa. Ja sitten kun mennään sitten niin tässä pikkuhiljaa rupeaa pääseen irti. Mutta se on niinku jotenkin se luottamus on sitä, mitä haetaan. Kun varsinkin jos on tuntemattomia ihmisiä, niin siinä haetaan vähän niinku sitä luottamusta eka, että mitä mä voin puhua noiden keskellä. Ja liittyykö se niinku jotenkin siihen, että sä tunnistat niistä, että miten ne ymmärtää, kun eihän periaatteessa sua ymmärretä täysin, ellei se toinen tunne samalla lailla, kun sä tunnet ja samoja asioita. Ja se on myös sellainen asia, mikä niinku kans kehittyy. Et mä muistan, kun mä oon tuommoisessa yhdessä Konkaron kanssa, missä niin kun on paljon tommosia köyhyystutkijoita, niin mä muistan, kun mä oon siellä niin ensimmäisiä kertoja käynyt sitten jotain puhumassa, niin muistan, että mua on pirusti jännittänyt ja mä oon just niin tunnustellut, tavallaan miettinyt kamalasti sitä, että mitä mä nyt voin sanoa, mitä mä en voi sanoa, vähän niin kuin tämmöistä. Ja nykyään se sitten itse alkaa tavallaan olemaan vähän semmoista, että mä en enää katso heitä niin paljon ylöspäin.
Ensi alkuun se oli vähän semmoista, mä katsoin heitä vähän niin kuin ylöspäin, mutta nyt on aika hyvin päästy siihen, että mä niin kuin vaakatasossa katselen heitäkin. Että tullut sen verran tutuiksi niin kuin kaikki ne ihmiset siellä. Joo. Ja sitten kun muutama ihminen tulee tutuksi, niin vaikka sinne tulisi jotain lisää, niin tavallaan mä oon edelleen niin kuin ne tutuille puhumassa. Ja sitten heidän takanaan on sitten ehkä vähän jotain uusia ihmisiä. Että se on vähän niin kuin tälleen muotoutuu ajan saatossa. Kyllä. Niin toi on just se mielenkiintoinen juttu siinä, se, että se hierarkiat justiinsa, että katsotaan ylöspäin ja miellyttäminen ja kaikki tämmöinen. Niin siinäkin mä haluan niinku itseäni haastaa siinä, että saataisiin niinku siihen pisteeseen, että oltaisiin samalla viivalla periaatteessa. Tässäkin niinku herkästi, tietysti kun vieras tulee kylään ja sillä niin siinä tulee herkästi semmoinen, niinku, sitten toiset kauheasti tarjoaa sitten kaikkea ja kauhean suorittaminen, ylisuorittaminen sellainen päälle, niin se just koittaa päästä sitä pois sitä ylisuorittamista. Me voidaan olla tässä ihan, siis se kertoo kyllä pikkuhiljaa, mitä toinen tarvitsee ja sillä lailla, mutta saisi sen ylisuorittamisen pois. Niin Tuosta tuli semmoinen juttu mieleen, että sitten vaikka kun jonkun luona on käynyt kahvilla, niin hiljalleen sitten kun aikaa kuluu, niin se menee vähän semmoiseksi, että mullakin on yksi kaveri, niin mä menen vaan itse sinne vedenkeittimelle ja pistän sieltä itselleni vettä kiehuun, otan mukin kaapista ja tälleen, niin ihan niin kuin kotona olisi. Että sitten kun riittävän monta kertaa se niin kuin on tapahtunut, niin sitten tavallaan mulle kaikki muodollisuudet vähän varisee sitä pois. Se on ihan hauska ilmiö. Joo, siis se on varmaan just se kehittyy pikkuhiljaa, ettei se tule heti ja sitten jos on pitkä tauko, niin sitten taas kestää vähän aikaa, mutta niinku, se huomaa, että sitä tarvii tietoisesti vähän niinku pyristellä pois sieltä, jos haluaa sieltä pois sieltä tietystä. Niin kuin mäkin huomaan, että mulla äkkiä tulee se liikakontrollointi ja kaikki semmoinen, niin kuin saattaa olla, yrittää hallita liikaa tilanteita ja sillä, varsinkin jos joku tulee kylään tai jotain. Niin nyt on huomannut, että se on kaikille, se vaan luo jännitettä muillekin, jos se liikavaativuus tulee sieltä, kaikki pitää olla tip-topia. Pöytä katettu ja aseteltu tasan 2 sentin päähän pöytäreunasta kaikki. Joo, siis... Ja meidän viivottimen kanssa katsottu, että on kaikki suorassa. Meikäläisen se on se puoli, ja mä tunnistan sen niin oman suvun puolesta niin sen, että kun mehän ollaan, tää oli se alkuperäinen, mistä oli ajatus niin munkin puhua sun kanssa, oli se just, että kun näkee sen, että kun me ollaan niin sukujemme niinku noiden menneiden sukupolvien niinku kuvia periaatteessa eri sekoitussuhteessa periaatteessa, niin kuin säkin oot ja minä niinku oman äiti ja sitten kun se sukujuuri sitten lähtee syömällä, niin me ollaan niinku niitä puolia periaatteessa miksattuna eri suhteessa. Niin huomaa, että kun sieltä tulee niitä mä oon ihan eri, mä en tiedä paljon niitä eri persoonia on. ei puhuta sitä skitsofreeniaa, mä en tykkää, koska mulla ei ole sitä diagnoosia, mutta mä huomaan, että se on hyvin lähellä sitä. Mutta kun tunnistaa sen, että musta on eri puolia, että esim. Niin mä heitän nyt esimerkkejä konkreettisia, että kun mun suvussa on niin semmoisia puolia, että kun täällä maaseudulla sahataan esim. Puutavaraa paljon itse, kun kaupungilaiset on tottunut tietysti sieltä, ne hakee niin kuin Starkilta tai Bauhausista niin valmista puutavaraa, mutta se valmis puutavara, täällä kaadetaan omasta mettästä puut ja sitten jonkun traktorin perässä on sellainen himmoinen sirkkeli, mikä pyörii ja sillä saadaan sitä puutavaraa ja sitten se laitetaan kuivuun, ne kakkosneloset taplataan, niin esimerkkinä niin meikäläisen suvussa on tämmöistä tarkkuutta, että ne on niin kuin vatupassilla katsonut ne suoraan ja sitten niin kuin naputellut ne niin kuin vasaralla ne kaikki päät suoriksi. Ja se on ihan täydellinen laatikko, niin eihän sitä tarvitsisi niinku tehdä. Mutta kun mä oon huomannut, että musa on se tarkka puoli on, mutta sitten musa on se huithapelikin puoli, mikä tulee sitten karjalaissuvusta tuolta niinku äiten puolelta. Siellä ollaan vähän enemmän eläväisiä ja sillä mutta kun on ne kaikki, mutta välillä vähän niinku jumiutuu sinne semmoitteen niinku yhteen puoleen periaatteessa. Jää jumiin, kun sitten tulee vähän sellainen safe zone tai sellainen ehkä turvallinenkin alue sitten. Varsinkin se on te kontrolloiva puolet ottaa itsensä useasti se. Niin, ja ihmisellä on ehkä vähän luontainenkin tarve siihen niin kuin kontrolliin. Niin, se on turvallisuutta kumminkin. Kyllä, koska se niin kuin kontrolli tuo ennakoitavuutta ja ennakoitavuus on suoraan linkittynyt siihen turvallisuuteen ja turvallisuus puolestaan hyvinvointiin. Ja niin edelleen, että se on niin kuin semmoinen ketju. Joo, tätä mä en ja moni muukaan ei välttämättä siinä hämärtyy sitä, kun menee sinne syvämpään johonkin toiseen, niin hämärtyy se kokonaisuus, että se on meille ihmisille luontaista niin kuin se, että on se turvakin myös. Niin kuin esimerkiksi kun kotiin tullaan, käydään vähän ulkomaailmassa ja siellä on haasteita ja
No kyllähän ne kotonakin sitten haasteet jatkuu lapsiarjessa ehkä, mutta Niin. sitten haetaan kuitenkin jossain vaiheessa, on pakko saada se safe house, niin kuin, että sä pääsit hetkeksi hengähtää ja näin. Juu. Niin, mutta sitä ei välillä niin kuin, oikein tajua. Ja sitten, niin nyt tulee mieleen niin kuin sekin, se sun, mitä sä oot ajamassa eteenpäin, sitä arkivalmennusasiaa. Just kun näkee, että just nuoriso on aika rappiolla ja no, kyllä aikuisetkin on, kaikkihan me ollaan rappiolla, niin kuin, ei kaikki ihmiset, mutta ne, keillä ei ole sitä hallintaa sitten, just, että olisi sitä turvaa myös. Ainakin siis tuosta tulee mieleen semmoinen, että mun ongelmahan oli se, että mun niin arkiymmärrys korvaantui niin diagnoositietoisuudella. Että siinä kohtaa, kun mä arjessa kohtasin haasteita, niin mä osasin liian hyvin linkittää niitä erilaisiin diagnooseihin ja sen takia sitten niin ne oli tämmöisiä, että nämä on lääkärihoidettavia asioita. Eikä niin semmoisia, mitä mä voisin itse ratkaista. Koska mä linkitän ne siihen diagnoosiin enkä siihen arkeen. Ja mä oon vähän puhunut tämmöistä niin arkiymmärryksen rapautumisesta. Ja justiinsa, että sen tilalle on tullut niin diagnoositietoisuus. Ihmiset tulkittee erilaisia tunteita, toimintaa, toimimattomuutta, ajatuksia niin diagnoosien oireina. Ja muuten ne olisi niin tavallaan tämmöisiä esimerkiksi joku tunteekin. Jos niitä katsottaisiin vain tunteena, niin ne on tilannesidonnaisia. Että ihmisiltä on vähän niin kuin tämmöinen tilannetietoisuus on pikkusen niin rapautunut paikoittain. Juu. Tunnistan itteni. Mikä tahansa niin sanottu oire on täysin normaali jossain niin kuin tietyssä tilanteessa. Ja sitten ihmiset vetää vähän liian herkästi yhtä suuruusmerkkiä niin kuin diagnoosin kanssa sitten, kun he havaitsevat tämmöisiä. Niin kuin. Ja sitten kun he saavat jostain niin kuin tietoa enemmän ja enemmän, esimerkiksi some on pullolla misinformaatiota niin kuin kaikenlaisista diagnooseista. Ja muutama päivä sitten lueskelin niin kuin semmoisen tutkimuksen, missä niin kuin oli näitä niin kuin lyhyt videoita eri niin kuin somealustoilla katteltu. Ja sitten niin kuin nimenomaan ADHD-näkökulmasta ja sitten kuinka paljon niistä oli misinformaatio. Niin esimerkiksi TikTokin kohdalla se oli yli puolet, mitkä on niin kuin misinformaatio. Ja tämä on kumminkin sitä tietoa, minkä perusteella esimerkiksi nuoret muodostaa käsityksensä siitä diagnoosista. Juu. Ja totta kai sitten, jos yli puolet on misinformaatiota, niin he ovat niin kuin sen mukaan muodostanut käsityksen. Ja sitten kun ihminen sisäistää sen ajatukset, että onkohan mulla ADHD? Niin sitten tavallaan se soppa on jo valmis siinä kohtaa, koska sitten niin kuin psykologiassa tunnetaan tämmöinen ilmiö kuin vahvistusvinouma tosi niin kuin hyvin, että tavallaan, mikä on tavallaan sitä, että kun ihminen ajattelee, että mulla on ADHD, niin sitten se niin kuin rekisteröi helpommin semmoista niin kuin, tätä uskomusta tukevaa tietoa ja sitten niin kuin lukee pois sitä niin kuin kyseenalaistavaa tietoa. Ja sitten jos ajatellaan, että se on niin kuin pitkälti misinformaation ympärille niin kuin rakentunut se käsitys, niin ihminen on aidosti vakuuttunut siitä, että mikään muu ei voi olla kuin ADHD. Ja se sitten niin kuin johtaa myöskin niin kuin semmoiseen, että sitten kun sitä niin kuin tätä tietoa niin kuin on ihan eri lailla niin kuin ihmisten saatavilla kuin vaikka joskus 90-luvulla ennen internettiä. Niin sen takia niin tuo diagnostiikkakin on muuttunut niin kuin epätarkemmaksi, koska niin kuin, tämmöinen niin kuin, palvelulukijan professori Hankkenilta, Christian Grönroos, niin mä oon häneltä lukenut semmoisen palvelujen johtaminen markkinointi, missä sitten niin kuin hän niin kuin tarkastelee niin kuin tämmöistä, mitä palvelu oikeastaan on. Niin sitten esimerkiksi kaikki niin kuin tämmöiset niin kuin vuorovaikutukseen perustuvat palvelut, niin nehän on semmoisia, niin kuin, että ei niitä voida standardisoida samalla tavalla kuin vaikka jotain tavaravalmistusta. Koska se toinen ihminen aina vaikuttaa siihen niin kuin palvelun laatuun. Niin, kyllä. Ja diagnostiikkakin on palvelu. Ja ihminen pystyy itse vaikuttamaan siihen, koska lääkäri, minkä perusteella lääkäri sen diagnoosin tekee? Sen tiedon perusteella, mitä hän saa. Ja sitten kun hän saa potilaalta ainoastaan diagnoosia tukevaa tietoa, koska ne on valmiiksi valittu ne näkökulmat, ja sitten tavallaan esimerkiksi mahdolliset vasta-aiheet, ihminen saattaa kiistää sen takia, että kuka on niin hölmö, että ampuu itsensä jalkaan siinä kohtaa, kun hirveän vaivan jälkeen on päässyt nyt todistamaan sitä, että mulla taitaa olla ADHD. Niin se on aika inhimillistä toimintaa silloin, että sitten kun kysytään, paljonko sä käytät älypuhelimia, no en oikeastaan kyllä. En mä kyllä kovin paljon, koska hölmökin tietää, mitä sillä kysymyksellä haetaan. Niin, kun se rupeaa pelaamaan sitä peliä just niin. Sillä loppujen lopuksi ehkä itselle niin sillä huonosti, koska sillä kun sä et myönnä. Siis sehän on se ainut, varsinkin jos sä rupeat sillä että sä et myönnä totuutta, niin eihän sua pystytä auttamaan, tai sillä niin, tommoisessa tilanteessa. Tuommoisessa tilanteessa, kun ihminen on siellä vastaanotolla, niin se on aina enemmän tai vähemmän siellä todistamassa omaa avun tarvettaan. Niin. Jos sä et saa todistettua sitä tarpeeksi hyvin, sä ajat ilman apua.
Niin onkin, joo. Ja sitten tämä niin kuin vaikuttaa siihen diagnostiikankin laatuun. Juu, että kun ihminen lähtökohtaisesti ei mene sillä ajatuksella, mikä mulla on, vaan ihminen menee, onko mulla ADHD. Niin. Hän on valmiiksi tehnyt tavallaan itselleen sen diagnoosin. Ja sitten jos joku niin kuin lääkäri onkin sitä mieltä, että ei tässä kyllä varmaan ole ADHD kyseessä, niin sitten ihminen tulkitsee, että mua on vähätelty. Ja miten semmoinen ihminen toimii sen jälkeen? No sitten se menee uudestaan. Joo. Ja sitten hän on edellisestä oppinut, että tämmöisellä sanotuksella mä en saanut apua. Niin mun pitää esittää tätä jotenkin paremmin. Niin, no, siis se on kyllä ihan hirveetä niin tämä. Silloin kun mä olin 14 vanha, niin silloin yläasteella, 8. luokan puolivälissä, kun asiat rupesi menee vähän niin kuin tuiksi. Joo. niin silloinhan niin kuin, mulla oli tavallaan silloin, kun mä ensimmäistä kertaa menin psykologille, niin mulla oli valmis käsitys, mä menin sinne puhumaan masennuksesta. Että kun mä en muista ihan tarkalleen, mistä mä tämän virikkeen sain, mutta mä rupesin niin puhumaan siitä, että mä olin surullinen, niin mä rupesin puhumaan siitä, että mä oon masentunut. Ja sitten tavallaan kun mä menin sinne vastaanotolle, niin mä olin kuullut tämmöisistä masennuslääkkeistä. Mun mielessä, 14-vuotiaan Villen mielessä, ne oli tämmöisiä onnellisuuspillereitä, mitkä poistaa kaiken pahan tästä maailmasta. Ja sitten kun mä menin sinne vastaanotolle, mä odotin, että mulle nyt, koska masennus on sairaus, sairauksia hoidetaan lääkkeillä, ja sitten tavallaan kun mulle psykologi määrää mitä lääkkeitä, mä en sitä silloin tajunnut. Niin sitten kun se psykologi ei määrännyt sitä lääkettä, niin sitten mä ajattelin, että mä en todistanut sitä tarpeeksi hyvin. Joo. Sitten kun mä sain ensimmäisen masennuskyselyn eteen, niin se suru ei ollut enää masennus ja suru ei ollut enää niin kuin synonyymejä keskenään, vaan oli 20 eri asiaa. Ja millä mä pystyn sitten todistamaan sen, että mä olen niin kuin tämän avun tarpeessa. Ja se apu, minkä mä ajattelin, että se apu on nimenomaan se lääke. Koska niin kuin ihmisillähän tyypillisesti niin kuin lääkkeistäkin niin tämmöiset kokemukset niin kuin juontaa semmoisesta, että usein ihmisillä on lapsen niin korvatulehdus tai joku vastaava, sitten annetaan antibioottia ja se antibiootti hoitaa sen puolesta. Niin sitten kun masennusta mä ajattelin niin kuin samanlaisena sairautena, että niin kuin se lääke hoitaa sen pois. Ja sen takia sitten siitä syntyikin niin kuin käsitys tämmöistä onnellisuuspillereistä, mikä poistaa kaiken pahan maailmasta. Joo, mutta sen takia se ihan samalla tarinalla meikäläinen lähti siihen niin kuin käyttää noita lääkkeitä, kun mä en tajunnut, mistä mun ahdistus ja noi masennukset ja noi kaikki johtuu, niin sitten joku sanoi niin kuin omasta suvusta jopa niin kuin sillä, että he on vetänyt näitä jo pitkään, että mene tonne vastaanotolle ja kyllä sä saat sieltä. Niin sitten sitä kuvitteli, niin kuin, että no niin, se on sillä selvä, että tosta noin ruvetaan syömään lääkettä, niin se on siinä. Ja sitten sitä ihmetteli niin kuin monia vuosia, niin kuin, että kun sitä tarvittiin niin kuin lisätä, se toleranssi kasvaa tietysti sitä mukaan, kun tottuu niin kuin elimistö niihin lääkkeisiin ja tällä. Mutta siellä oli niin kuin syvällä ongelmia, tai siis semmoisia, niin kuin, mitä ei ollut vaan niin kuin käsitellyt. Ja tietysti kun me lapsesta, kun me kasvetaan, niin mehän tietoisuus periaatteessa niin kuin koko ajan laajenee eri tasoissa. Ja sitten siellä tulee traumoja, haavoja, syntyy. Nyt mä niin kuin ymmärrän pikkuhiljaa, mistä se, kun sieltä se lähtee niin kuin se homma, että kun sä huomaat, että miten hommat toimii, sulla ego kehittyy pikkuhiljaa ja sulla tulee kiintymystä tavaroihin. Tää on minun, omasta kakarasta ja näin. Ja sitten just se persoonallisuus ja kaikki, siellä on niitä tiettyjä temperamenttia, herkkyyttä. Toisethan ei ole, toiset on paljon tasaisempia ja toiset ei tunne yhtään mitään. Ja ne taas tekee niin paljon semmoisia, eihän meillä olisi ambulanssikuskeja ynnä muita, ketkä voi mennä, niin kuin, pystyy toimimaan semmoisessa tilanteessa, kun toisella on raajoja irti ja taistelee hengestään. Niin joku pystyy auttamaan siihen tilanteeseen, mutta kaikki ei pysty ja näin edespäin. Mutta se just, että kun sitä, sua ei ole niin kuin ehkä hyväksytty, niin kuin, sitten se ehkä tulee, kun sä joudut ulkomaailmaan, menet sinne ja lapset on toisillansa varsinkin hyvin niin kuin raakoja ja sillä niin siihen niitä tulee niitä haavoja, niitä tökitään, niitä ja sattuu niin kuin egoa ja kaikkea, sä oot ihan huukas sitten niin kuin siinä. Jotenkin se liittyy siihen kun sulle eka annetaan niin kuin kaikki, sä oot riippuvainen eka äitin tissistä ja sitten siitä eteenpäin sä rupeat pikkuhiljaa opettelemaan itsenäiseksi. Niin sitten kun ne tapahtuu niin äkkiä, niin sä et välttämättä niin kuin ole ehtinyt kehittää itsellesi niin kuin turvallista semmoista puolta itsensä, mikä voi lohduttaa ja sillä jotenkin sä oot hukas siinä vaiheessa, että sä et tiedä, sua ahdistaa ja sä haet siihen helppoa. Sitten nämä alkoholin käytöt ja kaikki muukin, millä turrutetaan sitä itsensä, kun arjessa vähän niin kuin täytyy selvitä. Ja kyllä se jotenkin vahvasti liittyy siihen pettymyspuoleen ja siihen myös, että sulla on niin kuin näkemyksiä, miten asiat pitäisi mennä. Ja sitten ainakin itse, joka mä en tiedä, säkin varmaan tunnet aika vahvasti pettymys. Mun mielestä sullakin on aika hyvä temperamentti ja sillä lailla pohjimmiltaan. Niin jotenkin siitä, ja sitä keksii niitä kaikkia syitä, että ettei mun tarttisi niin kuin jotenkin olla itse niin kuin
vastuussa itsestäni tai olla itsessä. Ihmiselle on luontaisesti kauhean vaikea myöntää, niin kuin, että olisi voinut toimia toisin. Et mä oon muutaman viime vuoden aikana niin kuin, tosi itsekriittisesti esimerkiksi omaa historiaa päätynyt miettimään. Toki niin kuin voidaan ihan niin kuin hyvällä omatunnolla sanoa, että mun kohdalla on tehty aika paljon kaikenlaisia virheitä, mutta myös mulla on myös oma osani niissä. Ja sitten jos tavallaan mä en tunnistaisi tätä mun omaa osaa ja asemoisin itteni pelkästään uhriksi. Silloin mä tein aikaisemmin, jo 8 vuotta kun mennään taaksepäin, niin mä olin pelkästään uhri. Joo, tunnistan ittenikin. Nykyään mä ehkä on sen verran tullut etäisyyttä niihin asioihin, että on mahdollista vähän niin kuin tarkastella, mikä mun roolini tässä on, että asia ei ole niin mustavalkoista. Esimerkiksi vaikka silloin yläasteella mä koin, että opettaja kohteli mua kauhean epäoikeudenmukaisesti ja se vaikutti mun käyttäytymiseen ja vahvisti sitä ei-toivottua käyttäytymistä, mutta lopulta ihan itse mä kerjasin verta nenästäni. Joo, mutta sitä ei näe siinä. Silloin kun se asia on liian lähellä, että sitä voi selvästi nähdä, niin silloin sitten tavallaan niin kuin jää tommoinen, kun ihminen asemoi itsensä uhriksi, niin tavallaan sitten hämärtyy se, että ehkä tässä on niin kuin itselläkin jotain osaa tuohon noin. Joo, kyllä. Että olisi voinut valita toisin. Joo, kyllä. Mutta sitten taas siinä päästään tähän just siihen, mitä vastaan itsekin paineen sitä täydellisyyden tavoittelua, niin siinä just käy helposti se lobotomia. Mä huomasin, että sen lobotomia voi tehdä monella tapaa itsellensä, että se voi tehdä just lääkkeillä ja turruttamalla, alkoholilla ja kaiken näköisillä, tai sitten työllä, työnarkomania, suuntaa sen keskittymisen johonkin muuhun. Taikka sitten justiinsa siis ne tunteet justiinsa, kun monella on aina löytyy ratkaisu ongelmaan, mutta siinä useasti mennään niin kuin siihen ääripäähän. Vähän niin kuin tiedekin ratkaisee monia ongelmia, mutta sitten siinä unohdetaan niin kuin ihmiset, niin kuin se kokonaisuus, että me ollaan tuntevia ihmisiä. Ja me saadaan uhriutua ja me saadaan, siis nyt kun mä itse, mun lobotomia edellinen, minkä mä tein itselleni, oli tämä henkinen herääminen puoli. Niin sitten mä rupesin niin kuin meditoimaan ja sitten mä kuvittelin, että se tuntui hetken hyvältä, että no niin, että mun ei tarvii oikeasti ressata mistään ja siis go with the flow ja sillai, miten mä selittäisin sen? Kumminkin, että siinä on hyvä puoli siinäkin, että kun haetaan sitä kokonaisuutta, pidetään ne rajat niin kuin, ja kokonaisuus, että kun ei menee sinne liikaa sinne ääripäähän, niin sitten mä mun mielestä musta tuntuu, että mä tein lobotomian itselleni sillä, että no niin, että nyt mun ei kuulukaan tuntea mitään, että mä annan vaan niinku, mä oon vähän niin kuin joku Jeesus tyyppisesti niinku sillä, että mä oon se, että mä nyt kaikkia muitakin tässä niinku opastan tälle niinku valaistumisen tielle ja ei hätää, teidän täytyy vaan päästä kuoleman pelosta irti tyyliin. Niin sitten kaikki asiat, kun mä koin vähän niinku sen kuolemanrajakokemuksen itse siinä vaiheessa, kun yritys meni niinku se huomasi, että se jaksaminen loppui ja tuli loppuun palaminen oikein kunnolla. Se on tullut monta kertaa mulle, mutta se tuli silloin vierytinällä, kun sitten oli lapsi ja kaikki. Niin sitten tuntui siltä, että mä en pysty hoitamaan sitä enää. Ja se tuntui ihan siltä, että nyt lähti kaikki alta. Niin mä koin sen tietynlaisen, niin kuin, just mitä mä sanoin äsken. Heräämisen. Niin se muuttui niin kuin siitä heräämiseksi. Sitten kun kävit ihan pohjalla, niin sitten ei tuntunut enää niin kuin, raha ei tuntunut enää miltään, mikään ei, mä niin kuin irtaannuin kaikesta materiasta, kaikesta rahasta ja kaikesta niin kuin hetkestä. Mä periaatteessa olin jo irrallaan mun kehosta, että mä oon valmis kuoleen, että ei millään ole väliä enää ja näin. Joo. Ja se on aika raffi ajatus. Joo, kyllä. Ja mä olin siinä siis pitkään ja se tuntui hyvältä sillä, että mä olin kaikesta irti ja mä pystyin silti kumminkin toimimaan, niin kuin, mutta se oli silti lobotomia tila, semmoinen omalla tavalla, että silloin unohtui kaikki se kokonaisuus, mitä ihminen on. Miksi me oltaisiin tässä hiton lihapuvus niin kuin tässä kokemasta ja ulottuvuudessa näitä asioita, jos emme koettaisi niin kuin oikeasti niitä ääripäitä molempia. Ja hyväksyttäisiin sitten, että meissä on monia puolia. Niin musta tuntuu, että se on vähän niin kuin sitäkin, ehkä nämä kaikki kun yritetään auttaa, niin siinäkin herkästi voidaan mennä siihen niin kuin ääripäähän, että me yritetään, että no niin, että nyt sun täytyy vaan ottaa itseäsi niskasta kiinni ja sillä kyllähän se sitä onkin osaksi, että se isä... Mutta sitten, että tämä ottaa itteen niskasta kiinni, joo, siinä on sinänsä vinha perä. Mutta ainakin minä olen tarvinnut tukea siihen. Ja tavallaan ihan tämmöisiä niin kuin konkreettisia steppejä. Eli esimerkiksi vaikka minä olen omasta suosta noussut sillain, että mulla oli tämmöinen arkivalmentaja, joka sitten niin kuin polutti tämmöisiä pieniä onnistumisen kokemuksia.
Ja hiljalleen sitten niiden pohjalta alkoi rakentumaan semmoinen, että ehkä mä pystynkin johonkin. Aikaisemmin mulle oli taottu vähän niin kuin vuosien saatossa vähän semmoinen mentaliteetti, että turha yrittää, kun vituiksi menee kumminkin. Tunnistan, mulla on ollut sama käsikirjoitus yhdessä vaiheessa. Välillä se puskee sieltä viekin pintaan, mutta siis... Joo, että siis mä 28-vuotiaaksi saakka vietin elämäni sillain, että rehellisesti sanoen mä en koskaan lukenut kokonaista kirjaa. Joo, se tuntuu liian kivulialta tai vaikealta lukea se loppuun. No siis mä viitsinyt. Joo. Ja sitten kun mä joskus 18-vuotiaana sain virikkeen semmoisesta, kun mä työpajalla vähän hauskuutin kavereita, niin sitten työpajan ohjaaja ei ihan ymmärtänyt mun huumoria. Ja sitten niin kuin hän niin kuin sanoi, että jos hän ei tuntisi mua yhtään paremmin, niin hän olisi pistänyt mut huumeseulaan. Ja sitten niin kuin siitä lähti tämmöinen, mahtaisikohan Ville sulla olla ADHD? No mä sain siitä sitten sen virikkeen ja sitten itse, että hei, jos mulla on ADHD, niin eihän mä voi tälle mitään. Joo. Ja sitten tavallaan mä jälkikäteen huomaan, että mun impulssikontrolli niin kuin laski sen myötä, kun mä sain sen virikkeen. Joo, kun tavallaan en mä voi sille mitään, jos mulla on ADHD. Se just, ei mun tarvikaan ottaa vastuuta itsestä. Mä ajaudun niin intuitiivisesti käyttäytyy vähän niin kuin sen roolin käsikirjoituksen mukaan. Joo. Että se oli niin kuin tämmöinen ihan, en mä niin tehnyt sitä mitenkään tarkoituksella, että mä vaan niin kuin ajauduin siihen. Joo. Että tavallaan kun mä niin kuin ajattelin silloin itsekin siitä, että no jos mulla on ADHD, sitten se selittää kaikki mun ongelmat ja sitten lääkäri ratkaisee sen mun puolesta. Joo. Ja sitten yhtäkkiä kaikki asiat on sitten yhtäkkiä nipsnaps raiteillaan ja se tuntui helpolta. Joo, ja se on. Ja mä ehkä just heittäisin tähän väliin, kun nyt kun on jotenkin oppinut tästä niin kuin eteenpäin niin kuin mielestäni, kohta varmasti huomaan taas, että ei vittu, mä olin silloinkin niin kesken. Niin kuin moni 60 sanoo 30-vuotiaille, että hitto hän on sanonut 40-vuotiaana tuntuu, että on niin kesken ja 50-vuotiaana katsoo itseänsä 40-vuotiaana, että hitto mä olin tuolloinkin tyhmä. Mutta ei paremmin mennä asioiden edelle, että nyt mä oon tämän verran kesken kuin nyt oon ja sä oot omalla tasolla siellä. Taas tästä kun mennään vaikka vuosi eteenpäin, niin sitten ollaan taas ihan eri. Niin samaan tyyppiin tämä just, että kun sä tuudittauduit siihen olkapäähän, mikä oli ADHD-lääkkeiden diagnoosi niin kuin siinä hetkessä, ja sitten huomasit jälkeenpäin, että ei se ollutkaan. No kun ne on hetkellisiä, tässä musta ainakin tuntuu, että ne on niin kuin hetkellisiä kaikki, niin kuin sä saat nojautua hetkellisesti muihin. Ja se on ok, sä saat näyttää sun niin kuin sen, että sä oot herkkä, että sä oot herkkä ja sä oot, mä en löydä sitä sanaa, mutta että sä et, sun ei tarvitse pystyä kaikkeen. Sun ei tarvitse aina olla se peruskallio vahva, vaan että säkin saat olla haavoittuvainen ja saat näyttää ne, niin se mä oon niin monta kertaa palannut näissä keskustelussa siihen, että se on niin kuin se tasapaino, mitä kumminkin haetaan, mutta siis ehkä täällä on just se hienous, että käydään niissä ääripäissä hetkellisesti, mutta se on pääasia, että kun tunnistaa sen tilanne, että ei vittu, että nyt ollaan oltu niin kuin täällä ääripäässä liian kauan, että se tunnustuksen hetki niin kuin sillä kohtaa, että ei hitto, että nyt tuli kyllä mentyä liian syvälle. Niin se on ehkä itsellä ainakin vaikein se. Ihan varmasti. Että tunnistaa, en tiedä kuinka itselläsi, että saako sä pidettyä nykyään niin kuin paremmin tasapainossa asiat vai käykö sä vielä niin kuin paljon? En mä ihan hirveästi. Mä oon todennut sen, että mulla on tietyt asiat arjessa, mistä mun pitää kiinni, että tavallaan paketti pysyy kasassa. Että nekin on tämmöisiä ihan pieniä tavallisia asioita. Se että mä syön ja nukun ja teen kivoja asioita ja menen jotain kohti. Ne on ehkä niinku tommoset niinku 4 tärkeintä asiaa, mitkä niinku pitää mua kasassa, jos näin voisi sanoa. Toi syöminenkin on semmoinen, että mä sitä vuositolkulla vähättelin sen merkitystä ja ihan voin suoraan sanoa, että mä laiminlöinkin sitä, en tarkoituksella, mutta tottumuksesta. Kun mä vuosien saatossa vähän niin kuin totuin semmoiseen vähän miten sattuu syömiseen, niin sen takia sitten se oli vain tuttu tapa. Sitten jossakin kohtaa vaan havahtuu siihen, että hetkinen, milloin mä oon viimeksi syönyt? Mä oon syönyt viimeksi torstaina. Tämä on siis ihan tosi tapahtumiin perustuva, että oli joku sunnuntai, maanantai ja sitten milloin mä oon syönyt viimeksi torstaina. Tilataan 4 päivää syömättä. Mutta pitäisikö mun syödä jotain? Ja sitten tavallaan kun se havahtuminen tulee niin tuommoisen kautta, niin sitten tavallaan ei ole mitään suunnitelmaa, mitä sitä meinaisi syödä. Sen jälkeen sitten seuraava prosessi on se, että sitten mitäs mä voisin syödä.
Joo. Mitä aineita meillä on? Mitä näistä Joo. voisi tehdä? Joo. Siinä on ihan älytön määrä tämmöisiä niin kuin ylimääräisiä ajatusprosesseja. Sitten kun siihen on rakentunut semmoinen rutiini, niin nämä menee kaikki autopilotilla. Sitten se kaikki ajattelu vapautuu niin kuin kaikkien muiden tämmöisten niin kuin arkisten ongelmien ratkaisemiseen. Ja kun aina arjessa tulee tämmöisiä niin kuin erilaisia hankalia tilanteita, missä sitten pitää luovia jollain tavalla. Ja sitten jos se kaikki energia, mikä niihin tarvitaan, onkin kulunut siihen, että mitä mä voin näistä tehdä, mitä meillä se on, niin se on pois sieltä. Niin, ja se johti niin tämmöiseen, että kun puhutaan tämmöisillä hienoilla käsitteillä, niin resilienssihän on ollut viime vuosina tämmöinen niin trendikäsite. Joo. Ainakin tuolla yhteiskuntatutkijoiden puolella. Niin resilienssi on ollut semmoinen muotikäsite. Ja nämä kaikki tämmöiset, että mitä enemmän tämmöisiin perustoimintoihin valuu tietoista ajattelua, niin se on kaikki sieltä resilienssistä pois. Että sitten kun tulee nämä monta asiaa arjessa on pielessä, syöminen, nukkuminen, liikunta, päivärytmi, viikkorytmi, niin sitten kun tulee joku pieni vastoinkäyminen, niin se kaataa kaiken. Mutta sitten kun ne perusasiat on kunnossa, niin sitten senkin kanssa pärjää. Kenenkään elämä ei ole ruusuilla tanssia. Ei koskaan. Eikä koskaan tuolemaan. Ei. Ja sen takia sitten niin kuin, mä pidän itse suorastaan neuroottisesti niin kuin, kiinni näistä niin kuin perusasioista. Et sitten kun jotain ikävää tulee, niin mä saan luovittua siinä, koska mulla on riittävästi energiaa sitten siihen. Joo, siis se on just tätä energiatietoisuuttakin. Niin kuin, tässä se yhdistyy siihen, niin kuin, huomaan selkeästi, niin kuin se, just että siellä tarvii olla jotain turvallista. Että ei se voi olla pelkkää niin kuin, myrskyn silmässä. Koska silloin just tulee se, että kun mäkin niin sitä hakee sitä helppoa ratkaisua näköjään edelleen. Mä ihmettelen, että kun mä samalla käyn tosi paljon, mulla on sisäinen myrsky päällä koko ajan. Täällä mä huomaan, että tulee triggereitä ja kaikkia tässä koko ajan keskusteluiden aikana, mutta se on hyvä, että niissä niinku, mä pääsen niissä kumminkin jäsennöityy ja pääsee niinku siitä, niinku näkee sen kokonaisuuden nyt, kun kuuntelee, kun sä puhut. Mä huomaan siellä heti semmoittia, että siellä meinaa tulla se mustavalkoinen ajattelu, mikä mulla on jatkuvasti se mustavalkoisuudesta. Mä meinaan heti ruveta väittelemään sua vastaan, että kun sä sanot, että kun... mutta kun mä näen samassa tilanteessa näen, että ei siinä ole mitään järkeä, että mä rupean väittelemään sua vastaan, koska sitten mä oon taas siellä toisessa ääripäässä. Ja me ei olla saavutettu sitä keskiväliä. Niin kuin sillä, että jos kuvittelee, että se on sitten niin kuin, mä väitän, että me voidaan laitostua niin kuin moneen asiaan. Että voidaan laitostua siihen, että me käydään jossain laitoksessa töissä, tai voidaan laitostua semmoitteen, että meillä on tarkat arkirutiinit. Jos me pysytään pelkästään niissä, eikä tehdä mitään muuta, että ollaan just omassa kuplassa ja tälleen. Mutta sitten taas se on niinku tärkeä siinä mielessä että se pitää sen kokonaisuuden hallinnasta on vähän niitä näitä just syöminen ja systeemit, siellä on näitä, mistä ankkureita, vähän niin kuin, että pistää aina välillä kiinni. Sitten siellä on sitä sekasortoa välissä, mutta sitten se pitää sun energiat hallinnassa sillä, että sä vuoda kaikkia pihalle. Niin sitten se tulee, jos se on jatkuvaa suorittamista ja se joudut jatkuvasti taistelemaan, niin eihän sitä jaksa kukaan. Ei. Että sitä tää niinku, nyt mä pääsen itsekin kiinni, mutta huomaan, että mulla on paljon opittavaa tässä niinku, mä meinaan samalla niinku triggeröityä ja ruveta samaan malliin niinku jossain Facebookin keskusteluissa, kun siellä tulee näitä, tiedät niitä kommentoijia, että tulee sinne tällainen töks, niin meinaan samaan malliin, mutta tässä on kiva puheen aikana, tämä on eri, koska tai ei se kaikille ole. Kyllähän joku töksäyttelee tosikin suoraan ja ei päästä omista mielipiteistänsä irti mutta tämä on ehkä mulle just sen takia, mä halusin tehdä tätä niin kuin, juttua ja keskustella. Niin noista vasta-argumenteista tuli mieleen, niin ne vasta-argumentit ei automaattisesti tarkoita väittelemistä. Esimerkiksi vaikkapa mäkin kun Facebookissa jonkun verran keskustelen ja siellä sitten välillä tulee sitten jotain ihmisiä, jotka on eri mieltä, niin mulla on mahdollisuuksia käydä dialogia. Että mä opin ymmärtämään sitä ihmistä, miten hän ajattelee asioista. Hän esittää argumentin, sitten mä esitän vasta-argumenttina, että miksi mä ajattelin tällä tavalla. Ja sitten tavallaan sitten kun hän vastaa siihen mun vasta-argumenttiin, niin sitten mä tavallaan opin, että miksi se ihminen ajattelee tolleen. Että nämä on mulle tämmöisiä oppimistilanteita. Että mulle on ihan sama, muuttaako ne ihmiset mieltänsä vai ei. Koska se on mulle se keskustelun funktio on sitä, että mä niin kuin opin, miksi ihmiset ajattelee tästä tällä ja tällä tavalla.
Joo, sitten kun mä argumentoin asiaa tällä tavalla, niin mitä hän vasta-argumentoi, niin se kertoo sitten niin kuin siitä ajattelusta, mitä se toinen ihminen ajattelee. Ja sen takia niin ne vasta-argumentit, ne ei ole ollenkaan huonoja, vaan ne voi mahdollistaa dialogia. Ja sen takia älä pelkää niitä. Ei. Siis mä huomaan, että ne ei ole automaattisesti paha asia. Ei ole. Ja siis ne on just, niin kuin mä huomaan, että ne on hito hyvä asia. Ne on just niitä, niin kuin, se on sitä aitoutta ja sitä, etten mä vajoa sinne kuoreeni. Kun siihen tulee äkkiä se puolustusmekanismi, mikä mulla on tullut aina, että mä vetäydyn ihan hiljaiseksi ja sitten mä annan niin kuin vahvojen ihmisten puhua. Ja mä jään itse jalkoihin ja ynnä muuta. Sillä mulle käy herkästi. Ja mulla on sellainen puolustusmekanismi ollut aikaisemmin, että mä käperin sun teen kuoreen ja näin. Mutta sitten nyt niin kun pääsee sieltä, se vaan vaatii tätä, että mä kohtaan näitä juttuja. Ja nyt mä huomaan, että mä menetän itsekin ihan sairaasti energiaa. Mun sisällä on niin kuin myrsky samalla. Tää on niin kuin mulle niin kova haaste periaatteessa. Mutta tämä on hyvä. Nyt sä oot ylittämässä itseäsi. Ajattelit se sillä? No, sillä mä ajattelenkin se. Ja sitten kun mä seuraavan kerran tämmöistä tehdään, niin se onkin sitten paljon helpompaa jo. Siis luulen. Kun on kertaalleen kävelty kynnyksen ylittä, niin se on matalampi seuraavalla kertaa. Siis se huomaa, että se on ihan sama mikä kammo on, onko hissipelko vai ihan mikä tahansa pelko, niin kun sä menet pikkuhiljaa pidemmälle, niin se pelko menettää otteensa. Niin kun, siinä vaan täytyy mennä sitä pelkoa kohti ihan joka asiassa. Niin ja se ensimmäisen kerran kynnys on aina niin kuin kaikista korkein. Ihan muutama päivä sitten niin kuin valistin tyttärelleni tuosta niin kuin nikotiinista. Että ensimmäistä kerrasta on kaikkein helpoin kieltäytyä. Toisella kerralla se on niin kuin paljon niin kuin helpompaa sanoa joo kuin ensimmäisellä kerralla. Juu, se on näin. Ja sen takia mä oon koittanut sille niin kuin takoittaa musta mentaliteettia, että älä ikinä astu sen ensimmäisen kynnyksen yli, koska se on kaikista helpoin vaikka kieltäytyä siitä. Joo. Sen jälkeen, kun sen yli on kerran kävellyt, niin seuraava kynnys onkin sitten niin paljon matalampi, että siitä sitten voi niin kuin kehittyä. Se toimii molempiin suuntiin, että aloitatko jotain huonoa tapaa, tai aloitatko jotain hyvää tapaa, tai lopetatko jotain huonoa tapaa, tai lopetatko hyvää tapaa. No, mutta se on aina sä pääset niissä, ja tossakin justiinsa ne lapset varsinkin, niin ne joutuu vaan itse tekemään kantapään kautta ne, vaikka niille sanot mitä, ja varsinkin mitä kovemmin sä niin koitat pitää sitä kiinni, ja tällä sanoo, että ette voi vetää huumeita näin, niin tuntuu, että mitä enemmän niin väkisin sä teet sen, niin sitä enemmän niin se tulee vastarintaan, että varmasti tekee sen, niin tuntuu. Että siinä on ehkä se, mä en tiedä mitä mä tuun vielä kokemaan, mutta siis tulee olemaan pahoja juttuja. Siis mä oon semmoinen, että mä haluaisin pitää tyyliin mulla on niin kova kiintymyssuhde oman poikaan sillä, että ettei niin haluaisi, että se kokisi mitään pahaa. Että mä meinasin pitää se niin väkisin, niin kuin puhutaan sitten jostain äitisyndroomasta, että mikä ei päästä, ne pitäisi joku, kun siinä on oikeasti sillä äidillä on niin se, tai isällä tässä tapauksessa on se semmoinen lähes riippuvuus ja niin herkkyys sitä pojasta. Suojeluviesti. Suojelu. Niin se tulee olemaan kova niin kuin myös. Joo. Ja sitten kun päästään niin kuin poika vapaaseen maailmaan. Ja kun nuoret on nuoria, ne kokeilee asioita. Sitten jossakin niin, kohtaa, ollaan kokeiltu. sitten jossakin kohtaa ne jää niistä kokeilusta kiinni. Joo. Ja ainakin itse on onnistunut omien lasten kanssa aika hyvin. Ei nyt pojan kanssa on ollut jotain tämmöisiä niin kuin nuoruuden kokeiluja. Ja sitten mä oon saanut aika hyvin niin kuin puhuttua, että mä oon niin kuin itse tehnyt sen sillain, että mä niin kuin selitin sille, että mä ymmärrän, että nuoruuteen liittyy kaikkia tämmöisiä. Ja sitten mä oon niin kuin esimerkiksi vaikkapa kertonut, niin kuin, tuossa jossakin kohtaa niin kuin pojalla oli jotain tämmöisiä alkoholikokeiluja tämmöisiä, niin sitten mä niin kuin muotoilin sitä sillä vähän niin kuin tälleen, että niin kuin, ensin selitin sen, että ymmärrän, että nuoruuteen liittyy tämmöisiä, mutta sitten niin kuin sanoin, että tämä nyt kumminkin pitää loppua. Että kun mä ajattelen tätä asiaa siltä kantilta, että mulla oli yksi kaveri, joka niin kuin sua vanhempana vasta kokeili tämmöisiä asioita, ja nyt se on haudassa. Ja sitten mua pelottaa, että se polku jatkuu sullakin samanlaisen, koska se on alkanut vielä aikaisemmin, niin sen takia mua pelottaa niin kuin vielä enemmän, että käy jotain tällaista. Niin sitten niin kuin tämmöisiin niin kuin tunteisiin vetoamalla. Mutta tämä on just iso, kun sä pystyt myöntämään itsekin, siis sehän on niin kuin se pelko siellä, ja monet ei pysty myöntämään sitä niin kuin vanhempana
Mä oon ainakin omia pelkoja. Että mulla on oikeasti, mä voin sanoa, että mä sen takia mä meinaan pitää sitä niin kiinni, kun mä oikeasti pelkään. Ja mä voin sanoa sen niin kuin tässäkin, että mä pelkään. Ihan niin kuin kaikki edelleen. Ja mä luulin jo tuossa, että mä en pelkää. Selkä kun kokin sen kuolemanrajakokemusta. Nyt kun mä en pelkää kuolemaa, en pelkää mitään. Mutta nyt huomaat, että kun se ihmisyys on sitä, että sä myönnät sillä hetkellä, kun se aito pelko tulee ja sä toimit tietyllä tapaa. Ja kun sulle annetaan anteeksi, saat anteeksi. Se tunne pitää näyttää, jotta se ihminen ymmärtää sen. Esimerkiksi yksi asia, mitä mä oon yrittänyt omien lasten kanssa tehdä, niin on semmoinen, että he näkee sen, että minäkin olen tunteva ihminen. Vaikka kun katsotaan jotain tämmöistä niin lastenleffaa, niin minä olen varmaan se, joka meistä vollottaa kaikista eniten. Että siis kiva kuulla, siinä ei ole niin mitään ihmeellistä. Esimerkiksi vaikka semmoinen, mikä mulle on varmaan Leijonakuninkaan jälkeen niin tämmöinen vaikuttavin elokuva, mitä niin olen koskaan niin katsonut, niin Next Gen. Se kertoo siis niin tämmöisestä tytöstä, joka niin elää tämmöisessä niin futuristisessa maailmassa, mikä on niin täynnä robotteja. Ja sitten se äiti niin on tavallaan niin tosi niin tavallaan, että se on vaan koko ajan jatkuvasti sen robotin kanssa. Ja sitten sen takia se vihaa niitä robotteja. Sitten se niin jossain kohtaa niin monen mutkan kautta niin päätyy kohtaan niin tämmöisen yhden robotin ja sitten se niin ystävystyy sen kanssa. Sitten ne tekee niin kaikenlaisia asioita ja sille robotille tallentuu niin muistoja niistä. Sitten jossakin kohtaa se robotin muistiyksikkö menee rikki ja sitten se joutuu ruveta valitteen niitä, että, että mä poistan nyt ton muiston, jotta mä voin saada jonkun uuden tilalle. Ja sitten se, että kun se leffa niin lähenee loppuaan, niin sitten tavallaan se robotin niin tehtävä on se, että se on niin tehty sitä varten, että se saa estettyä, niin kun siellä on semmoinen paha robotti, mikä niin haluaa niin tuhota kaikki ihmiset ja maailman. Mutta sitten niin se ei pääse käsiksi niihin aseisiin, koska se muisti on täynnä. Ja sitten ja sitten se tiedätkö, niin siinä, kun se rupeaa niin sitten itse, että nyt mun on pakko poistaa kaikki ne muistot, mitä mulla on. Kun se on ensin valinnut sieltä ne hyvät muistot, jättänyt jäljelle, ja sitten hänen pitää poistaa kaikki ne, että hän saa ne aseet käyttöön, ja sitten hän saa tuhattua sen toisen robotin. Niin se on niin semmoinen, että se raapas mua jotenkin niin syvältä. Että siis niin nyt mä huomaan, että mulla meinas päästä, mulla on edelleen niin sellainen, mulla on oikein sellainen puolustusrefleksi, että mä meinasin niin päästää ihan kaikki. Kun sä kerroit, mä tajuin, että kuka pystyy edes keksiin tommosen niin skriptin, käsikirjoituksen, niin ihan siis loistava. Mutta vituta osui tunteisiin. Se kannattaa katsoa, kun se on oikeasti tosi hyvä ja se jotenkin, mulla niinku upposi jotenkin tosi syvälle se, että miten se niinku on dramatisoitu siinä. Niin. Mä en ole mistään elokuvasta varmaan itkeen volottanut niin paljon kuin siitä, kun se jotenkin niin syvältä, tiiäks, että niinku se siinä sitten yksi kerrallaan näkyy se joku kiva muisto ja sitten muista poistettu. Ja sitten niin hiljalleen ne kaikki niin tuhoutuu sieltä. Ja se oli jotenkin semmoinen, että ei ole mikään reppa ikinä repinyt niin syvältä. Mutta kannattaa katsoa. Se on ihan huikea. Ja mä oon katsonut sen 3 vai 4 kertaa tähän mennessä ja se on ihan huippu. Mä meinaan nyt upota syvälle tuohon just siihen tarinaan ja mä meinaan jäädä sinne. Mulla on semmoinen ominaisuus meikäläisen, mikä ei ole niin kiva ominaisuus, mitä mulle käy, jos mä kuuntelen vaikka ennen mä kuuntelin tosi melankolista musiikkia ja kaikkea Sentencediä esimerkiksi. Siis mä uppoudun niin syvälle, että se jää päälle se levy. Ja on siellä pitkiä aikoja. Niin nyt mä pelkään jotenkin sitä, että nyt jos mä päästän nyt tämän siihen, että mä päästän niin suruun ja kaikki. No toisaalta mä päästän irtikin siinä sitten, koska mä rupean tunnistamaan. Itkeminen puhdistaa. Juu, se puhdistaa. Mä oon huomannut se. Ja mä huomaan nyt, että mulla on vieläkin se puolustusmekanismi, minkä mä oon kehittänyt tässä lapsuudesta lähtien, kun mä oon ollut tässä lähipiirissä, missä ei ole hyväksytty mun tunteita. Ja mä en ole voinut näyttää niitä. Aika monet on kasvanut semmoisessa. Mä oon muutaman viime vuoden aikana vasta opetellut näitä. Että siis, kyllä mäkin muistan, että tämmöisiä, että sitten kun jossain kohtaa on sitten joku tunne vähän päässyt valloille, niin siitä ei ole seurannut mitään hyvää niin sanotusti. Niin sitten on oppinut vähän niin kuin pelkään niitä ja tavallaan niin kuin vähän niin kuin sillain, pitää niitä vähän niin kuin sillain kynsin hampain niin kuin kurissa. Esimerkiksi tänä päivänä niin välillä niin kuin mä ihan tarkoituksella hankkiudun semmoiseen mielentilaan, että mä itken, koska se tuntuu hyvältä. Ja se tuntuu sen jälkeen hyvältä. helpottaa, siis se oikeasti helpottaa sen jälkeen.
Sitten kun niin kuin, mä oon itse niin kuin oppinut siihen, että siis ihan niin kuin oikeasti tuntuu niin kuin hyvältä se itkeminen. Joo. Se jotenkin niin kuin puhdistaa. Kyllä. Se jotenkin tuntuu niin semmoiselta, se on jännä tunne, mitä on kauhean vaikea kuvailla, mutta se kun kyynel valuu poskeen pitkin. Joo. Se on jotenkin niin kuin, se on aitoa. Niin. Siis se siinä on ehkä niinku, se on aitoa. Ja se mua niinku tuohon itsensä se, että kun mulla on edelleen se puolustusmekanismi päällä, että mä en pääse olemaan se aito, mikä mä olin silloin. Että mä oon joutunut kehittämään semmoittia niinku mekanismeja, jotta mä oon selviytynyt. Mutta nyt mä voin niinku ihan huoletta purkaa ne, koska siis ei, niinku, mä voin luottaa muihin ihmisiin kaikkeen oikeasti. Mutta se luottamus siellä on se, koska niin, siellä ei ollut silloin luottamusta. Kyllä. No nyt se on, mutta mulla on edelleen, mä oon nyt pystynyt vähän enemmän, ja nyt kun mä oon sitä niin SSRI mielialalääkäistä lääkitystä, se on melkein jo pois, mulla on ihan murunen sitä, mutta nyt huomaa, että nyt ollaan niin kuin, jännä nähdä, että nyt katsotaan mitä mun psyyke kestää, kun nyt on palannut se unettomuus. Ja sitten tämä, että mä tunnen kaiken niin hiton raakasti. Että mun on pakko rajoittaa niin kuin sitä, mitä mä vastaanotan sisään. Niin kuin varsinkin mediasta, uutisesta. Ja sitten mun täytyy päästä rauhoittumaan. Menee sillä tavalla niin kuin eri lailla tunteisiin. Että mä tiedän, mulla on ehkä joku vika päässä. Vika päässä. Mulla on niin kuin ne, jos mä lueskelen jotakin uutisia, niin ne tavallaan menee mulla niin kuin tämmöiseen semanttiseen muistiin. Tiedätkö, mikä käsittelee yleistietoa? Ne on vaan niin kuin tämmöistä yleistietoa. No se on hyvä. Ja sen takia sitten niin kuin esimerkiksi niihin sitten ei niin kuin tavallaan tule semmoista niin kuin samanlaista tunnetta mukaan. Ne on vaan tämmöistä niin kuin yleistietoa mulle, mitä missäkin tapahtuu. Siis se on hito hyvä. Ja mä oon huomannut, että monilla ihmisillä ne niin kuin menee vähän eri lailla tunteisiin ja siinä kohtaa sitten, jos siltä tuntuu, niin on hyvä oppia just vetää sitä rajavetoa siinä, että tunnistaa sen, että okei, tämä ei ole ihan hirveän hyvä juttu nyt. Juu. Ja pitää ehkä vähän jotain niin kuin himmata. Joo, siis taukoa. Ja ottaa vähän etäisyyttä. Joo, se riittää, että se on niin kuin välillä pääsee, mä vertaan sitä siihen, kun mä olin tuo seinäelementtitehtaassa töissä. Sä joudut olemaan koko ajan muiden lähellä siinä ja tekemään yhteistyötä. Se oli tosi rankkaa mulle niin kuin sillai, just sen herkkyyden takia. Kun kyllä siellä tunteita purskahteli ihmisillä samaan aikaan ja sitten piti vielä niin kuin pystyä tekemään sitä hommaa. Niin mä jouduin silloin just olen sitten kahvitauolla niin kuin vessassa ja omissa oloissa, jotta mä huomasin, että mä en kestä sitä päivää loppuun asti, työpäivää, ellei mä teen niin, että mä pääsen välillä rauhaan. Mutta silti niin sitä yritti, se ryhmäpaine tekee sen, että sä yrität silti niin kuin olla vaan kahvitauolla ja sitten siellä vielä niin kuin heittää huumoria ja kaikkea niin kuin lisäksi. Ja sitten huomasi, että silloin tuli niitä ekoja loppuun palamisia. Jos kun ei niin kuin, se miellyttämisrefleksi oli niin kova. Ja sillä lailla sitten ei tajunnut sitä omaa herkkyyttä ja sitten rupesi kaikilla substansseilla vielä lisäksi, jotta niin kuin jakso. Kyllähän sitä näkee tuo, niin kuin, ihmiset käyttää substansseja senkin takia, että ne selviytyisi eri ympäristöissä. Mutta nyt kun ymmärtää sen, että mun ei ole pakko olla siellä ympäristöissä. Se on tärkeä oivallus. Sillä just aika pitkiä aikoja, että mun on itse vedettävä ne rajat, että, ja se on ihan fine. Mutta kun ennen ei niin kuin luottanut, se itsen määritys oli jotenkin niin muiden käsissä ennen. Antoi niin kuin muiden määrittää, mitä mä oon. Että mä en voi olla se herkkä ja sillä lailla. Niin nyt on oppinut sen, kyllä ne muutkin sanoo, että mitä vanhemmaksi elää, niin älkää vetäkö itteenne jojoon, että luottakaa siihen, että te kehitytte oikeasti siis, vaikka tuntuu ihan pahalta ja niin se kuuluukin jotenkin tässä ulottuvuudessa. Ja tuosta pahan tuntemisesta tuli mieleen, niin mua vanha viisas mies mulle joskus heitti tämmöisen, että vanhemman tärkein tehtävä on tuottaa lapselle pettymyksiä, koska se on ainoa tapa, millä se oppii käsittelemään niitä. Se oli tosi hyvä viisaus. Ja sitten niin kuin, tätä viisautta niin kuin, esimerkiksi mä oon omien lasten kanssa soveltanut sillä lailla, että no siis, mitä se tarkoittaa käytännössä? No sitä, että aina kaikki ei mene niin kuin haluaisi. Ja sitten, että okei, tulee paha mieli, se on ihan ok. Että okei, mä ymmärrän, että sä olit kaverin kanssa sopinut, että te menette Burger Kingiin syömään, mutta sulla nyt ei ole rahaa, niin sille ei voi mitään. Joo. Ja nyt sitten sun täytyy perua se tai mennä sinne ilman rahaa, koska tämä maailma toimii sillä tavalla, että sulla pitää ensin olla se raha ennen kuin sä voit sen burgerin ostaa.
Ja nyt sitten kun sulle ei ole sitä, niin ei pidä sopia tollasia. Juu, Ja ymmärrän, että tulee paha mieli, saa tulla paha mieli ja se on ihan ok. Ja tää on tämmöisiä juttuja. Joo, siis... Nyt tää on tämmöisiä niin pieniä niin tämmöisiä mielipahoja ja sitten niiden kautta sitten tulee tätä niin vähän suhteellisuuden tajua, että onko tämä nyt niin iso asia. Joo. Että ihan tuossa muutama päivä sitten niin kuin, tytär oli menossa niin kuin, kavereittensa kanssa jonnekin ja sitten siellä oli niin kuin suunnitellut, että hän menee tuolla bussilla ja sitten hän niin kuin oli bussikorttinsa sitten laittanut johonkin semmoiseen, että se sitten ei löytynytkään, hän missasi sen bussin. Ja sitten on sillä lailla, että puolen tunnin päästä tulee uusi. Ja sitten niin kuin se niin kamalasti kirosi siinä, että kun tuttaa ja sellaista. Että mä sanoin, että mä ymmärrän sen ja se on ihan ok. Ja sitten mä kerroin sille jonkun tämmöisen tarinan, että mitä nyt itsellä tuli mieleen, että itsellä on joskus käynyt vähän samanlainen. Selitin, että miten oli joskus jossain mopolla kylällä ja sitten siihen tuli yhtäkkiä joku vika ja sitten soitin isäukolle, että hei, voiko sä tulla hakemaan, mun pitäisi päästä tonne noin. Ja sitten se on tulossa jostain lähipitäjästä ajelemassa niin kuin eteenpäin ja sillä kestää aikaaksi. Ja mä seison siellä tienposkessa ja pyörittelen peukaloita ja odottelen ja ajattelen mielessäni, miten niin kuin kaverit odottaa siellä mua. Ja sitten ne menee ilman mua ja sitten mä jään ihan ulkopuolelle. Tämmöisiä jotain niin kuin ajatuksia. Ja Siinä sitten kun oltiin aikamme juteltu ja sitten se puolisen tuntia oli kulunut ja seuraava bussi oli tulossa, niin sittenhän ei vetänyt ollutkaan niin paha. Ja tämmöisten kautta just syntyy vähän sitä suhteellisuuden tajua, että vuorokaudessa on kumminkin 48,5 tuntista. Vuodessa on 365 päivää. Tämä on vaan puoli tuntia. Joo. Se tuntuu niin isolta. Niin. Se tuntuu niin isolta. Niin. Siinä mieli paisuttelee just niin isosti noita. Vähän sama kuin esimerkiksi tiskaaminen, niin sehän on mielessä 3 tunnin homma. Ja sitten tosiasiassa se menee 10 minuuttia. Kyllä. Siis, ei, mutta tämä. Ja sitten kun niissä kehittyy se, mitä enemmän tekee mieluisia asioita, niin se toleranssi tuntuu niin kuin pahentuvan niihin niin kuin epämieluisiin juttuihin, tuntuu niin kuin pahemmalta ja pahemmalta. Että... Ja sen takia niitä tarvitaan. Että jos elämä olisi pelkkää juhlaa, niin sitä juhlasta tulee arkea ja se ei tunne enää juhlalta. Joo, siis. Tämä on ehkä se vaikeus siinä, kun ihmisen, just varsinkin oma itsenä, kun mä tykkään mielihyvästä tosi paljon. Ja, varmaan kaikki tykkää. Kaikki tykkää, mutta sitten taas toisilla se on eri. Niin kuin mä olen huomannut, että kun me ihmiset ollaan, toiset tunnetaan tosi näin, ja sitten toiset on niin kuin tosi tasaisia ja toiset on tosi, ettei tunne mitään, eikä ole edes seksielämää eikä mitään. Niin. Se on niillehän normaalia. Niin. Mutta ihmiset ollaan erilaisia ja meidän täytyy elää niin kuin sen mukaan kumminkin, mitä me ollaan aidosti. Tai tulee ongelmia, mä oon huomannut. Että jos en mä saa olla aito itteni. Niin. Ja tuosta niin vuoristoradasta, niin kyllähän mä oon joskus semmoista vuoristorataa elänyt vähän tunteitteni kanssa. Ja esimerkiksi tänä päivänä mä pidän just näitä arjen perusasioita niin kuin tärkeinä sen kannalta. Ajattelen, että jos et ole syönyt kunnolla ja sitten tapahtuu jotain ikävää, kyllä se tuntuu paljon pahemmalta kuin silloin, että sulla on maha täynnä. Silloin sama asia tapahtuu. Vittu se tuntuu, että koko maailma romahtaa. Niin. Ja sen takia niin nämä pienistä puroista kasvaa iso joki. Joo, pätee tosi hyvin niin tollaisia. Sen takia niin musta on tärkeää pitää niistä arjen pikkujutuista kiinni, koska isossa kuvassa ne ei olekaan enää niin pieniä, sitten kun niitä on paljon. Kyllä. Et ihminen tarvii niin arkeensa ensinnäkin näitä, että niin energiataso, syöminen, nukkuminen. Ja sitten liikunta tietenkin vaikuttaa kanssa siihen. Niin ja sitten ihminen tarvii jonkun tavoitteen. Hyvä esimerkki niin tämmöisestä, että tuommoiset arjen asiat, niin ne eivät välttämättä ole itsessään arvokkaita. Et esimerkiksi vaikkapa niin kuin ajatellaan tilanne, että ihminen asuu jossain kämpässä ja se kämppä on niin kuin täynnä jotain roskaa. Se on ihan yhdentekevässä, eli kukaan koskaan käy kylässä. Ja sitten tavallaan, jos siihen tuleekin semmoinen, se siivoaminen mahdollistaa sen, että joku ihminen tulee kylään, kenet sinne haluaa. Joo. Niin sitten siihen tulee tämmöinen mahdollistava funktio. Silloin se muuttuu arvokkaaksi. Mutta jos se on vaan tämmöinen, että kovin harva ihminen tykkää oikeasti siivoamisesta, että siinä sitten tulee tämmöinen niin motivaatiojuttu, että sisäinen motivaatio ei välttämättä tuommoisten niin NS-arjen perusasioiden kanssa hirveän pitkälle kanna. Mutta sitten kun siihen liittyy se joku ulkoinen motivaatio, niin sitten se muuttuu ihan erilaiseksi. Esimerkiksi nämä niin syöminen, nukkuminen, liikunta, päläpälä, niin ne on niin kuin, mulle ne on niin kuin tämmöisiä välttämättömiä edellytyksiä, jotta mä pystyn tuloksekkaasti suoriutumaan siinä, mitä mä yritän. Työ, opiskelu, tämmöiset harrastukset sun muut.
Esimerkiksi kun mä oon golfia nyt tässä muutaman vuoden pelaillut, niin huomaa sen, että jos on nukkunut huonosti ja menee pelaamaan golfia, niin se on ihan kuraa se koko pelaaminen. Ei tule paha mieli. Niin. Paljon pettymyksiä. Ja sitten on välillä niin tämmöisiä päiviä, että se vaan ei suju. Ja sitten kun mä aina ennen kierrosta niin menen muutaman harkkalyönnin sinne niin rangelle lyömään ja sitten niin sen jälkeen kentälle, niin sitten jos se peli ei suju siellä niin rangella, niin sitten huomaa, että sitten kun menee kentälle, niin ei se suju sielläkään. Mutta sitten on tämmöisiä päiviä, että niin on semmoinen hyvä fiilis siihen lyömiseen. Että niin tuntuu, että kaikki vaan onnistuu. Ja sitten kun menee sinne kentälle, niin se näkyy siellä. Mutta tietenkin sitten, kun nyt ei ole ammattimies, niin virheitä tulee. Ja sitten golfissahan on hankalaa se, että sitten kun sen yhden virheen tekee, niin on tosi helppo lähteä sitten yrittää liikaa. Ja sitten se kaikki leviää käsiin. Ja se on niin kuin kaikista vaikein juttu vielä itselle edelleen tässä muutaman vuoden jälkeen. Sitten kun tulee se yksi huono lyönti, niin miten sen saisi unohdettua ja sitten niin kuin keskityttyä vaan siihen seuraavaan. Et sitten kun tekee sen virheen, niin sitä yrittää jotenkin kuitata takaisin. Ja sitten se johtaa uuteen virheeseen, milloin on 2 virhettä. Niin pitää 2 kertaa kovempaa vielä yrittää ja sitten se menee 2 kertaa enemmän pemperästä. Siis tää toistuu ihan joka asiassa. On ne sitä arkisia juttuja tai on ne just mielekäs harrastus. Se on ihan mikä tahansa. Niin huomaa just, että se on tätä. Ja mä oon painanut niin kuin monessa asiassa näitä. Ja se ärsyttää siinä vaiheessa, kun nyt mulla olisi vihdoin se aika tehdä tätä mieluista hommaa itselle, harrastusta tai jotain. Ja sitten sulla onkin se huono päivä silloin. Niin hitto, että se on kova pala. Vaikka niin kuin siinä kohtaa, että nyt mulla olisi se hetki, mikä on harvoin ehkä viikosta, kun on kaikkea muutakin. Niin, ihmisillä usein on. Sitten sitä yrität väkisin siinä silti, niin kuin, että nyt kun mulla kerran on tää hetki, nyt tätä on tehtävä, saatana. Nyt on oltava sitä kivaa, saatana. Ei hitto siinä useasti, niin kuin, on siinä, että se menee väkisin yliyrittämiseksi. Ja nyt on huomannut, että aina paremmin ja paremmin, ennemmin ja enemmän, niin kuin, että okei, päästetään niitä, lähdetään kotiin. Se on useasti parempi, niin kuin lähteä kotiin. Ja useasti on huomannut, että hitto, oli kyllä hito hyvä, että lähdin menee. Ja joskus on, ja sitten jos on mennyt, jos on kavereita, ketkä salilla käy justiinsa, niin sitten kellä on justiin tämä, että on se huono päivä, mutta tekee silti, niin siinä käy sitten vaan silti, että kun revitsii väkisin, niin sitten sulla tulee palautumispäiviä enemmän. Sulla menee vielä kauemmin aikaa ennen kuin sä voit tehdä sitä kivaa asiaa uudestaan. Kyllä. Niin kyllä sitä oppii. Niin mutta se on se lapsipuoli. Mä väitän, että se on se lapsipuoli. Juu, oppii eikä kaikki. Mutta se on se lapsipuoli itsensä. Ja mäkin jossain vaiheessa mä meinasin painaa sen lapsipuolen itsestäni kokonaan pois. Että okei, että siitä koituu ongelmia, niin sysätään se lapsipuoli kokonaan pois itsestä. Että sovitaan, että tästä ei ole musa. Että mä teen kaikki sitten vaan täydellisesti optimoin kaikki mun niin kuin robotti. Ihminen ei ole robotti. Ei ole. Mutta mä niin opin sen aika äkkiä, että ei se ole niin helppoa. Tämä olisi tosi helppo game, tämä niin elämänpeli täällä maan päällä, jos se noin menisi. Mutta se on se. Esimerkiksi tämä podcastin studion rakentaminen, mä menisin tämän jo lopettaa moneen kertaan pelkän tämän rakentamisen aikana ja suunnitteluaikana ja kaikkea. Mutta sitten siellä tuli sellaisia pieniä vihjeitä sillä lailla, kun mä olin ihan loppuun ja mä yritin vääntää, että okei, lopetetaan, että ei tästä, nyt on taas tämä homma, että nyt täytyy irrottaa ja mennä pois. Jos ei se tapahdu, niin ei anneta sen tapahtua, että sen ei kuulu tapahtua, jos se menee väkisin vääntämiseksi. Sitten meni päivän väliä ja sitten olikin yhtäkkiä, niin tuli semmoinen fiilis, että ei vitsetä, nyt muuten, vois mennä tekemään. Sitten se eteni ja sitten tuli taas jossain vaiheessa semmoinen, että nyt on melkein jo valmis, sitten ei. Ja sitten kävi sillä, että sä soitit mulle. Ja sitten se oli semmoinen, mä olin siinä vielä, että mä en nyt vastaa ja mä soitin tyyliin sulle myöhemmin uudestaan tai jotain. Mutta se oli semmoinen synkronisiteetti, mistä on puhuttu. Se on, kun rupeaa tapahtuu niitä yhteensattumia ja déjà vu-juttuja ja kaikkea tämmöisiä. Niin ne on niinku sellaisia merkkejä, mitkä huomaa, että okei, kyllä tämä niinku kannattaa tehdä. Niin, tässä sitä ollaan. Niin, tässä sitä ollaan. Niin täytyy luottaa niinku just niihin, että silloin jos tuntuu siltä, että ne on just niitä, että kun sä oot yrittänyt hitosti ja on mennyt ylittääkin ja sitten ei sitten luovutetaan. Niin sitten tulee myöhemmin semmoisia pieniä, että hei, että kyllä sun kannattaa silti. Että siinä oli joku silti. Mutta mä luovutin. Joku ulkoinen motivaatio teki. Tuli sitten peli. Joo.
Niin mä meinasin luovuttaa. Sisäinen motivaatio riittää tiettyyn pisteeseen saakka, mutta sitten jossakin kohtaa tulee väistämättä piste, että tarvitaan vähän sitä ulkosta siihen kaveriksi. Tämä pidemmän päälle menee näin. Että lopulta niin kuin, kovin harva semmoinen asia on, että ihminen pelkän sisäisen motivaation kanssa niin kuin jaksaisi jatkuvasti mennä eteenpäin. Esimerkiksi jos mä mietin niin kuin tuota golfin pelaamistakin, niin silloin kun mä aloitin, niin sen ensimmäisen kesän mä asuin golfkentällä. Nyt sitä sitten, kun on muutaman vuoden pelannut, niin nyt sitten alkaa olemaan vähän tämmöisiä kriteereitä, en lähde sateella pelaamaan. Sitten niin sillä lailla, että mielellään menen silloin, kun sitten kaverikin on mennyt pelaamaan, niin mielellään mennään sitten yhdessä, että en mä itsekseni. On vähän korkeampi kynnys lähteä itekseen pelaamaan, mitä silloin ekana kesänä. Että se oli ihan sama, että tuleeko sinne ketään, mä menen joka tapauksessa aina jatkuvasti. Mutta sitten niin nyt teki jo sillain, että jos sinne joku muu lähtee, niin kyllä mä sitten itse lähden ja joskus silloin tällaista itekseni. Joo. Mutta niin kuin... Se huomaa, mistä saa kumminkin eniten, mistä tulee eniten rikkautta niin kuin itselle. Niin huomas kans, että mäkin ajattelin, että joo, että mä oon yksin tekijä, että mä teen kaiken yksin vaan. Ja joo, aina välillä, mutta huomaa, että se rikkaus on kumminkin se, että siinä on se oma juttunsa. Jos mä menen liikaa siihen, ne asiat rupeaa menee liikaa sillä lailla, kuin itse haluaa, niin taas se kokonaisuuden käsitys niin kuin häviää. Ja sitten se rupeaa syömään itseänsä sisältä jotenkin. Niin se on sama juttu. Siis olisihan se ihan hullu, että meitä on täällä ihmisiä ihan hitosti ja tuntevia ihmisiä, siihen tulee sitä dynamiikkaa ja erilaisuutta, niin jos ei kukaan puhuisi koskaan toisillensa mitään, niin siis on se niinku jotenkin niin, se on niinku periaatteessa maailmanloppu pään päällä. Maan päällä, mä tarkoitan pään päällä. Maailmanloppu pään päällä, siinä se voi ollakin. Onko tuolla. Mutta toi. Rupeaa energiat vähän loppuun tässä, mutta kuuntelikohan meitä kukaan tätä?